Eli taas meillä on sinänsä hauska tilanne tällä hetkellä, että siellä on nyt sitten areenalla isä ja poika. Ja ensimmäisenä kovattavaksi tulee Romeon poju, jonka isä on siis tämä taustalla kävelevä tosi Romeo, emä Siromori ja emän isä Eromori. Ori on kantakirjattu toisella palkinnolla vuonna 2015. Kasvattaja ja omistaja on Susanna Heikkilä. Ja Orista sanotaan, että poju on luonteeltaan kiltti, hyvä huumoritajon ja pitkiä silmäkulmassa omaava hevonen. Se on aina valmiina töihin ja onkin varsin monipuolinen käyttöhevonen. Poju kilpailee koulu- ja esteratsastuksessa, toimii erinomaisesti kärryjen edessä ja näiden lisäksi onnistuu myös opetusvarsina työskentelyyn. Esteradoilla poju hyppää hyvällä kapasiteetilla, rohkeudella ja innolla. Suoritukset kouluradoilla ovat olleet kautta linjaan myös hyviä ja tasaisia. Ja siellä poju pääsee esittämään hienoja liikkeitään, etenkin erityisen lennokasta kaviaa. Poju on mitattu 146 senttimetriä korkeaksi. Saavutuksista sanotaan sen verran, että se on 6-vuotiaiden Suomen hevosten kasvattajakilpailun estiosuuden toinen ja niin ikään kouluosuuden toinen. Se on kantakirjattu vuonna 2015 erinomaisin käyttöpistein ja parhaana R-suunnan torina. Se on kilpailut alue- ja kansallisella tasolla kouluratsastuksessa Helppo B ja Helppo A-luokissa sekä myös esteratsastuksessa metri 10 luokissa, joista molemmista on sekä voittaja että sijoitus. No, kiitokset Romeon poju. Ja nyt on muodossa tosi Romeo. Tosi Romeo on 7-vuotias ori. Se on kantakirjattu 17-vuotias ori. Se on kantakirjattu vuonna 2007 ykköspalkinnolla. Isä on Tosi Aatos, emän on A.T. Rita ja emän isä on Luori. Esittelystä sanotaan sen verran, että se on estehevonen suurella sydämellä. Romeo nauttii hyppäämisestä sekä esiintymisestä. Se on showmies. Kiltti, herkkä ja energinen nimensä veroinen herrasmies. Romeon työmoraali on 10+. Sen laukka on helppoa ja laadukasta. Lennokasta raviaan Romeolle perittänyt myös jälkeläisilleen. Romeo on osallistunut myös Suomen hevosten geenitutkimukseen ja sen geenimuoto on CC. Se on erittäin terve hevonen ja se on kilpailut 5-vuotiaasta lähtien joka vuosi. Parhaimpina saavutuksina on Tapiola kasvattajakilpailun esteen voittaja vuodelta 2006. Se on esteen mestaruus hopeamitalisti vuodelta 2011. Suomen hevosten GP-voitto sillä on vuodelta 2011. Liia Seelin poika Kapin kilpasarjan voitto vuodelta 2012. Ja tässä siis vain osa saavutuksista. Ja kiitokset tosi Romeo. Ja nyt pyydämme tänne areenalle Sormapojan ja A.T. Rita.